Luulen, että haluat säästää pattereita, mutta varaisin tänne. Emme näe mitään. Nyt riittää. Hoidan tämän itse. Skepter, anna valoa. Meidän vuoro. Transformoidutaan. Mutta olet keiju. Tietysti. Finnish on taikavoimaa. Kerki ja keiju taikavoimaa. Voisit sisäsi sankarilta löytää. Ole keiju tomempi. Siinä tapauksessa varaisen niitä. Sulkekaa silmät. Hyvää työtä, Stella. Suojautukaa! Stella Taikavinx! Winx on taikavoima. Sinun ei olisi pitänyt Stella takana! Transformoidutaan! Täällä ollaan. Oletteko valmiita? Takulla! Nyt näytetään, mihin Winxit pystyvät. Taikavinx! Se on meidän vuoromme. Winx! Onko jokin hätänä? On, sinä olet hätänä, Taikavinx! On taikavoima, meidän vuoromme loihtia sinut! No, kuka on seuraava sankari? Nyt, tytöt. Taikavinx! Winx on taikavoima. Kerki ja keino taikavoima. Voisit sisäsi sankarilta löytää.
kuuli. Emme voi päästää niitä! Transformoidu, Taika Winx! Thank you.
Tämä riippuu meistä. Tekna transformoidu Charmix!
hoidetaan tämä pian. Se oli. Hyvä, yritetään. Charmix!